Kuvittele vanhan talon ullakko. Yläpuolella sadepisarat ropisee peltikattoon ja kaikkialla on ihan hämärää. Tervetuloa mun lapsuuskodin ullakolle. Täällä rekissä on mun vanhempien vanhoja vaatteita ja tästä vanhasta matkalaukusta mä löysin mun vanhan päiväkirjan. Vasta pesty puhdas selkä, kuka siihen viimeksi koski likaisilla sormillaan? En minä ainakaan. Tiesitkö, että muurahainen voi kantaa jopa 5000 kertaa oman painonsa? Minä olen kuullut, että jos nielaisee purkan, alkaa piereskellä purkkapalloja. Rakas päiväkirja, en ehdi kirjoittaa. Minun ja Katin pitää nyt mennä telttaan. Hei, mikä toi on? Alkoi sataa. Vesipisarat tippuu teltan kattoon. Okei. Pitäisikö mennä nukkumaan? Mennään vaan.